Mulla on sellainen tunne, että mä luovutan tämän mikrofonin kohta eräälle henkilölle. Sulla ei tietenkään ole mitään pienintäkään aavistusta, että ketä se henkilö on. Mutta se henkilö, joka sen mikrofonin nyt haluaa, niin mä pyydän, että tulet tänne ja äkkiä. Arvoisa juhlayleisö, moottoripyöräystäväni. Olen erittäin iloinen, saan teidän läsnä ollessanne pyytää Mia Ahokangasta vaimoksi. Ja sormukset mukana. Great! Aika tyylikästä vai mitä? Tässä on asennetta. Tässä on asennetta ja vielä sopivan kokoinenkin sormus. Ja huomaatteko? Ne nimittäin oli vielä oikein kokoiset ja yhtään et muuten poikkipuolista sanaa sanonut. Mitä mieltä sä olet toista kosinta tavasta, minkä tää teki tää äijä? Ok. Yes. Aplodit heille. Miten musta tuntuu, että tästä tulee vielä pitkä ja onnellinen suhde? Pussatkaa! Yeah. Tää näyttää hyvältä. Näin pitäisi jokaisen äijän tehdä silloin, kun on elämänsä nainen.